esto. Sneaky, sneaky. Niin, tuota mä voin saatana nästä plätti sanoa, että nyt saatana se vittu siirtys pelleily loppuu! Bomb has been defused. Tästä ne pilemmasta tuossa äsken aika hurja juttu, et ikinä uskois. Ha? Eikö se mennykään maaliin? Hei, miten se pakkas ohi? Mulla on nyt aika hyvä tytinä tästä. Pitääkö miehiltä paikkaa? No niin. Vasta nyt mä sen oikein ymmärrän, että aika entinen ei koskaan enää palaa. Meni ohi. Jatkoaika, tilanne 2-2. Helvetti! Enemy spotted! Mitä?! Miten helkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Seppo. Mä rakastan sua. Jappe! Voi! Aha! Tulee paha vetoa. Hyvä, sieltä! Nyt! Etu! Etu! Etu!
Joni maailmanennätys. Part 2. Loput pitää mennä nyt. Menee nyt loppuun asti. Menee. Tällä yksi puoli, kaikki liian ainakin. Jos näitä rohkeet on, niin vittu lähtee tuolta päin. Menee! Tuli siinä. Mä en ole koskaan elämässäni voinut nähdä huonosti. Kiitos vaan mulle siitä. I make big money. Vittu, et on hyvää kaljaa.